kanssa, josta ei nyt hirveän pahaan suuntaan mene, tai ei nyt hirveän hyväänkään suuntaan, niin sitten me voidaan ehkä myös tavata jossain ulkonakin. Kyllä mä haastaisin siitä seurakuntia ennen kaikkea, että se jalkautuminen kansan pariin. Me on päätetty joka tapauksessa, että me pidetään ulkona tosi paljon. Mm. Laitetaan kirkon pihaa vähän uusiksi, laitetaan se joulukuntoon pariksi viikoksi. Siinä on kiva ihmisten tulla, se on aika turvallista nähdä siinä. Niin ystävyyden kahvila toteutetaan tiistaina 8. joulukuuta niin, että jengi voi siihen tulla. Ja diakoni tuossa sanoi, että ne voi joka tiistai olla sitten yhden ja kahden välillä kirkossa tavattavissa. Sitten mä ajattelin, että toi on niin hieno lupaus, että mä aion tehdä ihan samanlaisen. Mm. Mä aion olla kirkolla ja sillalla muutaman kerran tavoitettavissa tänä tulevana jouluna.